Mitalli, Heinonen, Rautelin, Hunington, Heikkinen, Tiilman, Heikkinen, Oksanen, Otsva. Ja kärjessä Jessica Rautelin. Sitten on numero 1. Jutta Heikkinen. Hertta Heikkinen. Aika tasaisesti tässä vaiheessa mennään edelleen. Jessica Rautelin. Jutta Heikkinen. Hertta Heikkinen. Jutta Heinonen. Ja ensimmäinen kierros on kohta käyty. 69, 30 ja 4 tytön, 4 naisen ryhmä menee siellä edelleen. Jessica Rautelin, Heikkisen ja Heinonen. Ja tässä todella ratkaistaan seitsemänottelun mitallit, Suomen mestaruudet ja muut mitallistit, joten nyt saa kannustaa arvoisa yleisö. 2 päivää ovat naiset tehneet töitä. Ja nyt sitten alkaa hetken puuttua viimeinen 200 metriä ja loppusuora. Nyt saa kannustaa. Kättä yhteen arvoisa yleisö. Rautelin, Jessica Rautelin. Sitten tulee Jutta Heikkinen, Hertta Heikkinen. Jutta Heikkinen tulee sieltä ensimmäisenä. Sitten tulee numero 3. Jessica Rautelin ja Hertta Heikkinen. Mutta Jutta Heikkinen voittaa. Sitten tuli Hertta Heikkinen, Jessica